Plevnan kutomorakennus valmistui tänne tehdasalueelle vuonna 1877. Finlayson oli aikanaan Suomen suurin tehdas, joka valmisti lankaa ja kangasta puuvillasta. Plevnan nimen taustalla on Turkin ja Venäjän välinen sota, tarkemmin sanottuna Plevnan linnoituksen taistelu. Suomihan oli tuolloin osa Venäjän valtakuntaa. Taistelu Plevnan linnoituskaupungista oli pitkä, ja kun Plevna lopulta antautui venäläisille, myös Tampereella järjestettiin juhlavalaistus ja ilotulitus. Olihan sotaan osallistunut myös työmiehiä Finlaysonin tehtaalta. Uusi kutomorakennus päätettiin nimetä Plevnaksi. Aikanaan se oli Suomen suurin teollisuusrakennus, joka oli 140 metriä pitkä ja myös ulkonäöltään muistutti linnoitusta. Pitkille seinille ei alun perinkään tehty ollenkaan ikkunoita, vaan käytössä olivat kattoikkunat. Sisälle Plevnaan mahtui noin 1200 kutomakonetta, ja koneiden ollessa käynnissä oli kova tärinä ja meteli. Kuulovammat olivat varsin tavallisia, sillä kuulosuojenten käyttö tehtaissa yleistyi vasta 1970-luvulla. Tekstiiliteollisuutta on vanhastaan pidetty naisten työnä, ja Finlaysonillakin työskenteli paljon naisia. Tampere oli Suomen tekstiiliteollisuuden pääkaupunki, ja siksi se sai myös lempinimen naisten kaupunki. Plevnassa otettiin myös käyttöön Pohjoismaiden ja Suomen ensimmäinen pysyvä sähkövalojärjestelmä maaliskuussa 1882. Tehtaan omistajan, Wilhelm von Notbeckin poika Karl, oli insinööri, joka työskenteli hehkulampun patentoineelle Thomas Alva Edisonille. Tätä kautta sähkövalaistus saatiin Tampereelle Finlaysonin tehtaalle niin varhaisessa vaiheessa. Rakennusten lisäksi myös tehtaan työntekijöillä, etenkin miehillä, oli lempinimiä. Nimiperinne voi juontaa juurensa jo tehtaan varhaisiin vaiheisiin ja liittyä etenkin ulkomaalaisiin mestareihin, joille suomen kieli oli haastavaa. Työnjohtajat nimittivät ohjeita antaessaan työläisiä esimerkiksi ulkonäön perusteella, vaikkapa sinä mies, jolla on viiksi kuin hiiri. Tätä tyyliä alettiin matkia ja nimet jäivät käyttöön. Niitä keksittiin myös lisää. Nimiä saatettiin keksiä esimerkiksi jostakin sattumuksesta, henkilön ulkonäöstä, ominaisuudesta tai vaikka kotipaikkakunnasta. Varsinkin oivaltavia lempinimiä arvostettiin. Lempinimet toivat työläisten arkeen hieman keveyttä ja myös yhteenkuuluvuuden tunnetta. Esimerkiksi Aamulehti oli tehtaalla työskennellyt nainen, joka tiesi kaikkien asiat ja myös mielellään kertoi niitä eteenpäin.